Kenen vuoro? Pikkolamon, minulla on sinua ikävä! Ja minulla sinua! Tulit tänne näkymättömän muurin turvin vai mitä? Aivan niin! Pikkolomon, me uskottiin, että jos me 8 lyöttäydyttäisiin yhteen, me voitaisiin pelastaa maailma, mutta Tiesin, että kaikki 8 on koossa, mutta se ei riitä vihollisen lyömiseen. Mitä siihen vielä tarvitaan? Kerro jo! Valitan, mutta aika ei riitä millään. Löysimmepäs. Yritin pelata teille lisää aikaa. Teidän pitää mennä spiraalivuorelle ja äkkiä. Estä noita! Ne ovat kaikki ääriasteen digimoneja! Tiesi sen. En ehkä voita niitä, mutta yritän pidätellä. Hyvä on, minä jään! Älä hulluja puhu. Olet tämän maailman viimeinen toivo. Olen ihan varma, että pystytte lyömään vihollisen. Etsikää mitä tarvitaan ja tuhotkaa vihollinen. Nyt menkää pian, valitut lapset. Olet Pikkolomon vai? Olet täysin kehittynyt, mutta luuletko pärjääväsi meille? Älä aliarvioi minua.